Ja hyvää vuoden 3. viikkoa. Se on itse asiassa vlogin pitäjän synttäriviikko 15. tammikuuta 38V. Mies tulossa parhaaseen ikään. Ja nyt mä oon pari viikkoa ollut ihan superinnoissani tästä vlogista, ehkä ennen kaikkea, mutta sisällöntuotannosta, sosiaalisesta mediasta yleisestikin. Mulla on ollut tosi vaihteleva suhde somen kanssa niin kauan, kun some on ollut olemassa. Mä ehdottomasti kuulun siihen ikäpolveen ja siinä ikäpolvessa siihen porukkaan, jotka ei vaan älyllisesti ollut kyvykkäitä ottamaan vastaan sitä niin vallankumouksellista someaaltoa, mikä silloin tapahtui Facebookin ja Instagramin ja YouTuben kautta mun maailmassa erityisesti. Se määrä kateutta ja epävarmuutta itsestään ja vähemmyyden tuntemusta itsestään, miksi mä oon niin köyhä, ruma, läski, tylsä, tyhmä ja miksi kaikilla näillä muilla on niin paljon, miksi kaikki on niin kauniita ja kaikki vaan reissaa. Mä ehdottomasti kuuluin siihen porukkaan, mutta samaan aikaan tää oli kuitenkin sit jo aikaa, että myynti ja markkinointi oli mulle, oli jo intohimon tasolla, rakkauden tasolla, mutta oli myös mun elättäjä jo silloin, joten mä tiesin koko ajan, miten tärkeä some voi olla, miten hyödyllinen se voi olla, mutta samaan aikaan mulla oli tosi vaikea suhde someen, koska mä en kokenut, että mä pärjään somessa ja mä oisin ehkä halunnut vaan räjäyttää koko somen. Ja tää suhde on nyt somen kanssa ollut parantumaan päin jo tovin. Viime syksynä se otti aimo harppauksen, kun hyvin pitkään suunnitteilla ollut vlogi, monta epäonnistunutta yritystä kokenut vlogi sai ensimmäisen ehkä onnistumisen pilkahduksen, kun mä tein 5 vlogijaksoa englanniksi. Loppukeväästä kesällä. Mut anyways, se on ollut sellainen pitkäaikainen haave. Ja musta tuntuu, että se kokemus nyt rikko mun somekuparisen ja paransi meidän suhdetta hirveästi. Jonka jälkeen mulla on ollut paljon rennompi ote somen kanssa. Mä oon varmasti vältellyt sosiaalista mediaa siitä syystä, että mä koen, että mä en tosissaan ole riittävä sinne, mun kuvat ei ole tarpeeksi, mun videot ei ole tarpeeksi, kaikki nauraa mulle. Sitten on vlogiprosessin myötä ihan kliseinen syvään päätyyn heittäytyminen, ymmärtäminen, että ketään ei vittuuka oikeesti kiinnosta mun vlogi, kukaan ei katso sitä. Ja se, että siellä pelon puolella ei olekaan niin kauheeta. Ihan siis niin oppikirja Face Your Fears -tyyppinen tilanne. Ei se olekaan niin paha, kun sitä on vuosina itselleen luonut sen kauhukuvan. Ja sitten toiseksi, joka nyt on ehkä palatakseni tähän hetkeen viimeiset pari viikkoa ollut se siistein juttu, mikä myös kyllä on vaatinut pitkän työn ja pitkän polun siihen, että nyt mulla tuntuu olevan vahva process over results mindset, mistä mä nautin tosi paljon. Ja nyt tää sisällön tekeminen on ollut tosi kivaa. Mulla on uusi Instagram-tili, mikä tuntui ihan uskomattomalta puhtaalta pöydältä aloittamiselta. Ihan jotenkin niin hullu kuin se onkin, mutta ihan tavallaan niin kuin olisi uusi passi ja henkilöllisyys. Ja kukaan ei seuraa mua siellä. Mulla on muutama vakkari-frendi, shout out to teille, jotka käy tykkää mun kuvista ja videoista Instassa. Mutta ei kukaan sitä seuraa, mutta mä tunnun nyt hirveästi nauttivan siitä sisällön tuotannosta sinne. Samoin tää vlogi, mä olin eilen lounaalla Strongestin Tolosen Tomin kanssa, juteltiin vlogista myös sit meidän lounaalla. Ja Tomi kysyi, että onko mulla joku prosessi tähän vlogiin, ja mä en oikein ollutkaan nyt viime aikoina miettinyt, että mulla ei oo, koska tää on mun ajatuksissa koko ajan niin paljon. Silloin viime kesällä, kun mä aloin tekemään, niin silloin mä kokeilin kaikki megalomaanisia Notion script-systeemejä ja shotlisteja. Mut nyt tää on tullut aika orgaanisesti, kun mä koko ajan mietin tätä, ja se nyt on ehkä myös pieni pelkotila sit tässä vlogissa, että onks tää nyt vaan tämmönen honeymoon juttu,
tuleeko tää jäämään sitten taas pois, kun heti tulee joku seuraava ongelma, kassakriisi, henkilöstötilanne, mikä tahansa muu tulipalo, niin vaatisiko tää nyt vahvempaa prosessointia, jotta mä saisin tästä systemaattista. Muut myös ehkä sen suhteen nyt on semirento kaikki aikanaan olo. Tää on nyt tosi siistiä vaan tehdä tätä, olla miettimättä niistä tuloksista. Mä oon tosi innoissani oikeastaan ihan kaikista tästä vaiheista tästä, että mä pääsen puhumaan kameralle. Se editointi on tosi oudon siistiä, miettii näitä kaikkia vaiheita, mitä tässä vlogissa on, miten mä kuvaan salilla, miten mä kuvaan autossa, miten mä kuvaan toimistolla, miten mä saisin kiteytettyä tätä puhetta näin enää joku päivä olisi tällaista jaarittelua. Mutta tää on nyt tosi siistiä. Mä nautin nyt tästä hetkestä. Jatkuva pieni krooninen huono omatunto edelleenkään ei tunnu, että tekee oikeita töitä. Onks Nordersin ja Dreamin menestymiseltä nyt pois, että mä käytän näin paljon aikaa nyt johonkin, missä ei ole suoria vaikutuksia. Vielä tärkeimpää sen liikevaihdon kasvuun. Mutta mä uskon niin vahvasti, että jos mä jaksan pysyä tässä, niin tää voi oikeesti mahdollistaa meille paljon enemmän kuin se, että nyt vaan tekis sitä samaa kauppaa hinnalla millä hyvänsä taktiikkaa. Tää mahdollistaisi sen, että me luodaan brändi ja yleisö, joka kestää aikaa ja joka tulee meidän luo, joka haluaa ostaa meiltä. Mut nyt tässä välissä himaa. Siellä on Emilian 4-vuotis neuvolaan lähtökohta. Ne on Julian kanssa nyt himassa. Ja sitten vähän kickoffia, ihan hyvä täys kalenteri tälle päivälle. Ja illalla meillä on jännä ilta. Alkaa Emilian uusi tanssiharrastus. Eka kerta siellä, se on ilman vanhempia. Sitä yritettiin jo varmaan sellainen 1,5–2 vuotta sitten. Silloin Emilia oli ehdottomasti liian nuori olemaan ilman vanhempia harrastuksessa. Tänään yritys numero 2 ilman vanhempaa omassa harrastuksessa. Totta kai siis siellä sit ollaan läsnä paikan päällä, mutta ei samassa tilassa harrastamassa. Ja siitä heti perää kunnon ruuhkavuosi, arki, logistinen tilanne rakennettu itsellemme. Mulla alkaa mun vapaa-ottelu peruskurssi tänään Loopilla Pitskussa. Mä en oikein tiedä mitä odottaa siitä, mua ei ihan hirveästi jännitä. Ehkä nyt ei olisi maailmanloppu, jos ei se ole fyysisesti superrankka, en mä usko että se tulee olemaan. Mutta se voisi olla ihan hyvä, että se ei olekaan, koska oli just erittäin hyvä rinta, selkä, treeni. Ja nyt vähän neuvolaa, sit päivän karkelot ja illalla uusia harrastuksia. Okei, se olisi sitten keskiviikko ja ulkona rapee -17, mutta päivän ehdoton kyllä säätiedotusuutinen on ollut enemmänkin tuolta Pohjois-Suomesta. Ollut tänään puhelu Oulu ja Kuopio. Oulussa -28, Kuopiossa -23. Eli vissiin suhteellisen ihana raikas, vain normaali talvi, kevätpäivä jopa täällä Espoon Otaniemessä. Onks mä liikaa säästä? En tiedä. Whatever, mä saan puhua mun vlogissa mistä mä haluun. Ja sitä paitsi huomenna olisi tarkoitus mennä lenkille ulos ja mä oon tässä koko ajan vähän katsellut säätiedotusta. Senkin takia se on mielen päällä, että minkälainen pakkanen siellä on vai meneekö mä matolle juoksee. Mut sit mä aamulla kuulin, että meidän myyntijohtaja Haapalan Tomi oli käynyt aamulla juoksee Hesassa tossa pakkasessa. Ja nyt mulle tuli ihan pusiolo, eli en todellakaan voi huomenna mennä matolle, sää mikä tahansa. Huomenna nuuksio, that's it, se on päätetty. Okei, mutta minkälainen viikko muuten ollut? Aika heavy focus ollut nytten perheen aktiviteeteissa tällä viikolla. Ruuhka, arki, pien espoolaisperheelle taas selkeästi alkanut ja eilen oli kyllä ehkä härkäpäivä vielä, koska alkoi samana päivänä Empun uusi tanssiharrastus Tillinmäellä, jossa hän meni tanssimaan tosissaan yksin, ei vanhempia läsnä. Tietysti me oltiin siis siellä samassa rakennuksessa, mentiin sinne yhdessä, hän ei osaa vielä ajan 4-vuotiaana. Mut päiväkodista hirmusella oli himaa, nobedinneri, kanapasta toimi, sai paljon kiitosta, se meni alas Tillinmäkeä tanssimaan. Eikä siinä kaikki, sieltä hirmusta vauhtia himaa, emppuja kotiin Juliankaa ja mä lähden Pitskuun mun ensimmäiseen MMA-vapaa-otteluun alkeiskurssin treeniin. Ja normaalistihan mä oon 8 jälkeen jo aika pitkälle iltapuhissa ja nyt se alkoi vasta 7:30, niin mä olin kyllä vielä vähän mennyt matkalle.
pitäisikö kääntyä takaisin, vielä kerkee peruu. Mut on tosi iloinen, että menin sinne, oli tosi siistiä, rankka päivä, hyvin tuli uni. Mut joo, olin tosi positiivisesti yllättynyt peruskurssin ekan treenin kokemuksesta. Olin henkisesti tosi varautunut, että se tulisi olemaan tylsää, epämotivoivaa, mutta siellä itse asiassa jo oteltiin oudon paljon, mikä oli tosi siistiä. Ja nytten ruuhkaviikot jatkuu, tuo peruskurssi on 2 kuukautta, se on tiistaisin ja torstaisin. Onneksi torstaisin Empulle ei ole nyt sit mitään harrastuksia, Empulla on voimistelu maanantaisin, tiistai, keskiviikko tanssi. Siitäkin mä oon vähän, että onko 4 vuotta jo liikaa, mutta katsotaan miten nyt lähtee menee, aina niistä pääsee sitten eroon. Ja mulla on toi MMA-vapauttelu tiistaisin ja torstaisin se on onneksi jo aikaisemmin, niin mä luulen, että siitä tulee ihan hyvä setti. Muuten bisnesten suhteen Nordersilla tosi hyvä pöhinä, meidän myyntikaksikko Tomi ja Rei, hyviä tapaamisia, tosi hyviä oppoja, tosi mielenkiintoisia keissejä, uusilta asiakkailta, vanhoilta hävityiltä tiileiltä palannut pöydälle. Hyvä pöhinä, numerot ei vielä siellä, missä me tarkalleen haluttaisiin, että ne on, mutta tosi hyvältä vaikuttaa, on tosi innoissani, tosi luottavainen sen suhteen. Iso uutinen Nordersille on, että Sonja lähtee 2 viikoksi lauantaina Aasian reissuun, ja se on meidän eka testi oikeastaan varmaan 2 vuoteen niin, että Sonja yrittää olla off the grid, eli ei tavoitettavissa. No nyt Sonja, mä huomasin, että Slackissa laittanut, että hän on varannut vähän työaikaa sieltä. Mutta tää on hyvä meille eka testi, koska sit mä oon toukokuussa Kaliforniassa Empunkaan 2 viikkoa, jolloin mun on tarkoitus olla, ei nyt varmaan off the grid, mutta ei ainakaan tapaamisia ja ei odotuksia mun vastauksista Slackiin tai maileihin tyyppisesti. Joten siitä tulee mielenkiintoista 2 viikkoa. Mutta Nordersin puolelta hyvä täysviikko. Nyt piti itse asiassa olla tuolla sohvalla suojellaan Lapsia ry:n Niinan kanssa. Podcast-kuvaukset, Niina on kipeä valitettavasti, mutta se siirrettiin nyt 2 viikon päähän. Joten mulla oli tässä nyt 2 tuntia hyvää aikaa. En oikein ole tehnyt mitään nerokasta, mutta ihan saanut hommia eteenpäin. Mut nyt mä pikkuhiljaa haluaisin puhua siitä, että mikä tämän vlogin tavoite, tarkoitus oikein on. Ennen kuin me lähdetään perjantaina aamusta Empunkaan Kouvolaan ja siellä sitten pääseekin tekemään paljon hommia. Mä varmaan siellä editoin tämän vlogin, koska kun ollaan mummilassa Kouvolassa, en punottaa isän läsnäolon, koska mummi. Ja pääsen myös 3 päiväksi taas PTV-gymille. Mä oon myös nyt tehnyt salisisältöä vähän. Mä tiedän, että mä en oo ihan klassinen fit content kunnossa oleva jäbä, mut siihenkin, fuck it. Mun vlogi, jos mä haluan puhua säästä, jos mä haluan tehdä salikamaa, niin mä saan tehdä. Sun ei ole pakko katsoa. Mut arvostan hirveästi, kun katsot. Please, älä lopeta. No ei kai nyt sentään. Okei, mutta mennäänkö aiheeseen podcast-sohvalle? Jes, eli podcast-sohvalla. Ja no sen vielä podcastista, että vaikka nyt ei ollutkaan tänään Niinan kanssa kuvauksia, niin se ei itse asiassa nyt niin haittaa, koska ensi viikolla tulee Strongestin Tolosen Tomi ja sitten mun mielestä tällä hetkellä ehkä Suomen ykköslinkkarivaikuttaja Timo Avdo tulee molemmat tälle sohvalle puhumaan lisää yrittäjyydestä, menestyksestä, kasvusta, somesta, sisällöstä. Varmaan jopa ehkä vähän tästä vlogista saatetaan jutella. Katsotaan. Mulla oli tosissaan tosi siisti lounas Tomin kanssa maanantaina ja se avasi paljon keskustelua tästä vlogista. Muun muassa juteltiin, Tomilla on samanlainen suunnitteilla. Ja paljon myös sit tuli tutkittua syvemmin, että miksi mä tätä vlogia siis ylipäätään teen, mistä mä halusin ensisijaisesti tässä tämän viikon vlogissa jutella. Ja virallinen, todellinen syy ei ole taloudellinen, liiketoiminnallinen menestys. Se on tosi hyvä peitesyy, se on tosi myös aito syy ja ihan oikeasti siis mä teen tätä vlogia, jotta Norders ja Dream voisi menestyä liiketoiminnallisesti paremmin, joka taas sit puolestaan mahdollistaisi mun ja mun perheen taloudellisen hyvinvoinnin ja turvan joku päivä, koska mä aidosti uskon siihen, että
tämän tyyppinen sisältö myös B2B-brändeillä, eli maailmassa, jossa mä elän vahvasti, jota mä hengitän vahvasti, jota Nordic Dream tekee vahvasti, Dream ainakin vielä vahvasti, niin tulee menestymään myös tämän tyyppisten sisältöjen kautta. Mä en ole ihan fiksu, tuliko tuosta kokonainen lause, mut point being, mä uskon tämän tyyppisiin sisältöön myös B2B-brändeille. Ja nyt mä oon, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että mä oon saanut paljon helpotusta siitä, että mä tiedostan, että mä oon nyt tässä vaiheessa, kun sä tätä katsot, niin 10 blogia tehnyt. Mä tarvin ainakin 100 lisää, vuosia lisää, jotta se mahdollistaa sitä liiketoiminnallista, jopa taloudellista menestystä. Mutta se ei tällä hetkellä mua haittaa, koska tällä hetkellä on vahva process over results mindsetti ja myös vahva aito rakkaus ihan vaan tämän vlogin tekemiseen. Mutta se on virallinen syy, jos mä luulen, että jos Emin tai Sonja tai Julia kysyy sitä hetkellä, miksi sitä teet, niin se ei ole vale. Mä uskon, että tulevaisuuden menestyvät B2B-brändit on ne, joilla on vahva henkilöbrändipresenssi, joka on aitoa behind the scenes tyyppistä, jota vlogi on tosi hyvä mahdollistamaan. Eli se on aito syy, mutta niin kuin sanoin, siinä on pieni peitesyy. Mä mietin kovasti, mä yritin keksiä mun kuulimman sanan tähän, miten mä tämän muotoilisin fiksummin, mutta ihan superrehellisesti mä teen tätä vlogia myös, koska mua kiinnostaa. Tää sana on vaan niin tyhmän olo, mä en vaan nyt keksi parempaa. Niin kuuluisa, tunnustettu, olisiko siitä sitten ehkä psykologisesti fiksumpi termi, en tiedä, mutta mä en ihan ole edes sitä välttämättä tarkasti käsitellyt itseni kanssa. Ehkä pitäisi mennä takaisin terapiaa, jonka muuten siis lopetin tovi sitten. Mutta se on varmasti siellä niinku taustadriverina. Mä myös nimittäin uskon siihen, että B2B-menestystä voisi tehdä muilla tavoin kuin sijoittamalla 3 vuotta aikaa ja energiaa vlogin tekemiseen. Se menestys ei ole riippuvainen siitä. Se on vahva tukielementti ja se mahdollistaa paljon ja mä uskon siihen, mutta siellä on myös muita juurisyitä tämän vlogin tekemiseen kuin pelkkä se taloudellinen peitesyy. Ja yksi niistä on se, että mä huomaan, että mä olen kiinnostunut, olen kiinnostunut menestyksestä, kuuluisuudesta, siitä huomiosta, mitä mä olen huomannut, että ne henkilöbrändit, joita mä näissä kanavissa, kuten YouTubessa seuraan, ovat ansainneet ja saavuttaneet. Ja tämmöisiä benchmarkkeja mulle on Nick Bare, Casey Neistat. No siinä on nyt 2 ainakin hyvää esimerkkiä. Nick Bare on ehkä sellainen hyvä esimerkki, joka on vahva perhe, hyvinvointi ja yrittäjyysfokus ja nimenomaan aika dokumentaarinen matka hänellä siinä vlogissa ollut koko ajan läsnä, niin mä tiedän, että siinäkin mulla ei ole samaa kroppaa tai samaa menestystä tai samaa taustaa tai samaa miljoonaa seuraajaa kuin hänellä on, mutta mä oon kiinnostunut niistä aspekteista, mitä hän on saavuttanut, ja se on yksi syy, miksi mä tätä vlogia teen. Mut sit samaan aikaan, jos toi oli vähän noloa rehellisempää, niin tuntuu paremmalta sanoa rehellisesti, että vitsi mä nautin tällä hetkellä tämän tekemisestä, ja ehkä kun mä rupesin suunnittelemaan tätä vlogijaksoa, missä mä puhun tästä, mä en edes ajatellut, että tää saattaisi tulla siinä ilmi, mutta ihan aidosti tät on nyt tosi siisti. Tehän mä tykkään kaikista aspekteista tällä hetkellä tässä vlogissa ja tämän tuotannosta. Mä fiilistelen tätä kameraa tai niin tätä kalustovalintaa, mikrofonivalintaa, kolmialavalintaa, mä mietin näitä valoja, kulmia paljon. Se on tosi siisti. Mä tykkään siitä editointiprosessista. CapCut on tehnyt siitä, CapCut-niminen sovellus on tehnyt siitä tosi smoothia, helppoa ja kivaa. Mä tykkään julkaista sen, mä tykkään koko prosessi. Tämän mä oon sanonut monta kertaa, krooninen huono omatunto edelleen siitä, että miten paljon tähän menee aikaa. Kello on nytten 13.07 keskiviikkona. Pitäisikö mun olla soittelemassa asiakkaille, olla asiakasajapinnassa? Ehkä aika näyttää, mutta siihen mä luotan, että 10 vlogilla, jos tää jää 10 vlogiin, niin tää tulee olemaan epäonnistunut homma. Jos se taloudellinen menestys on mittarina, mutta jo nyt ihan vaan miten siistiä tää on ollut, niin on ollut kyllä tosi makea juttu. Ja se tulee olemaan kyllä mun tämän kevään teema,
tälle vlogille, että mä kehittyisin tässä, mä saisin tästä enemmän nautintoa. Mä tykkään tällä hetkellä ajatuksesta kaikkeen, mitä teet, niin teet hyvin. Ja mä haluan tässä myös, en ainoastaan menestyä katselukertojen ja niiden taloudellisten mittareiden myötä, mutta mä haluan oikeasti katsoa jatkossa näitä mun omia vlogeja ja huomata, että ne menee parempaa suuntaan. Okei, nyt valo on parempi, äänenlaatu on parempi, ne on enemmän cinematographic-tyyppistä sisältöä. Siihen suuntaan mä haluan tätä viedä, ja se on nyt tämän kevään virallinen, tosi aito, onnellinen tavoite tälle vlogille. Mut semmoset kelat vlogista, podcasteista. Tuo podcast on kyllä siistiä. Nyt itse asiassa on tossa just pöydällä vähän kirjoittaa Nordlissa sisään podcast-sisältöä, hyvin tämmöistä niinku verkkosivupalvelukuvaussisältöä tuodaan enemmän ilmi, että me pystytään tekemään podcasteja, me tehdään hienoja podcasteja. Nyt me ollaan Fadu Maalin kanssa Hoivalta tekemässä tosi makeet uutta podcastia, mistä tulee enemmän tietoa ihan lähiviikkoina. Siitä tulee tosi makea projekti, siinä on mielenkiintoiset mahdollisuudet taustalla. Niin, se on kyllä kans siisti. Siistejä juttuja saa tällä hetkellä tehdä. Nyt vaan sit, Joonas, pidä huoli, että ne kääntyy kaupalliseksi menestykseksi. Mut nyt joo, pari tuntia tiukkaa business-fokusta, sitten hakee Emppu päiväkodista ja sit sinne tanssiin. Ja mä luulen, että me nähdään seuraavan kerran joko matkalla Kouvolaan tai Kouvolassa. Moi! Alright, Emppu ja iskä, eli mä Kouvolassa. Mulla oli vähän tarkoitus nyt kuvata meidän siirtymää Kouvolaan silleen, että Emppu olisi ollut kanssa ja sit Mummilaan tulo, ehkä Mummilassa oloa. Se on mun mielestä niin siistiä. Mulla oli ideoita, mitä mä olisin sitä kuvannut. Mut jostain syystä mä en ole vielä ihan valmis. Se tuntuu liian henkilökohtaiselta sit kuitenkin ja ei sillä tavalla kuitenkaan haasteelta, että mä olisin halunnut sitä rikkoa, joten tän hetken Kouvola-kuvat nyt tervetuloa taas katsoa, kun mä käyn salilla. PTV Gym Kouvola taas toimi, iso hyvä treeni, ei pääse valittaa ja nyt sitten Mummilaan vetää loppupäivän myötet, tänään pelkkiä sisäisiä Sales Weekly, Marketing Weekly, Oy, hallituksen kokousta. Ihan mielenkiintoisia juttui pöydällä, ei pääse valittaa. Sitten viikonlopun viattoon aika paljon fokusduunia luvassa. Emppu tosissaan viettää varmasti mieluummin aikansa mummin kanssa. Mut semmonen vlogin lopetus tälle viikolle. Ensi viikossa tulossa tosi iso viikko Lahteen. Crazy Townille pitää workshoppia RevOpsista. 2 erittäin väkevää podcast-vierasta. Tomi Tolonen, Timo Avdo tulossa. Ota Kaari Vitoseen meidän toimistolle. Eli kannattaa ehdottomasti laittaa sekä Nordersin YouTube-kanava että mun kanava nyt viimeistään seurantaa, niin pysyt kärryillä, kun uudet vlogit ja uudet Norders YouTube-podcastit myös tulee ulos. Peace! Enpäs lopettanutkaan vielä, hyppäsin tässä PTV Gymin pihalla vielä autoa ja lähti pyörii tän hetken kuuntelussa oleva äänikirja Do Hard Things, mitä kaikkea me ollaan ymmärretty väärin siitä, mitä kovuus on ja miten tärkeää itse asiassa on tehdä vaikeita asioita, jotta me voidaan ei ainoastaan menestyä, mutta ihan vaan olla onnellisia. Erittäin vahva kirjasuositus nyt noin itse puolesvälissä, mutta pystyy jo ehdottomasti tässä vaiheessa suosittelemaan. Do Hard Things, Steve Magness löytyy valitsemastasi kirjalähteestä varmaan. Tää ei ole maksettu mainos. Okei, nyt tää vlogi on loppu.